voit Minna esitellä ensin meidän tapahtuman ja mä jatkan sitten. Joo, eli tervetuloa kaikille. Tämä on Hevosen ääni kuuluvaksi osa 2, eli järjestettiin 1. Nyt en muista ulkoa, mulla ei ole missään sitä tässä silmien alla, mutta olisiko puolisen vuotta sitten. No, mäpä laittelen tuonne chattiin linkkiä sinne ykkösversioon. Se järjestettiin semmoisena paneelikeskusteluna ja nyt on sitten vähän erilainen kulma ja mennään pikkusen syvemmälle siihen ihan itse kipukäytökseen. Ja puhujina tosiaan Mervi Pakola, monelle varmaan tuttu ja Mervi varmaan kertoo itsekin itsestään. Ja sitten vielä Anhelena Hokkanen myöskin päästetään vielä ääneen. Et siellä on käytännön kokemusta, mutta myös tutkimuspohjaa tälle webinaarille. Eli kiitos, että olette päässeet paikalle ja eiköhän me aloitella ja päästetään Mervi suoraan tuolta ääneen. Ja saa tosiaan keskeyttää. Mä seuraan keskustelua ja voin sitten lukea sieltä Merville kysymyksiä, jos sellaisia tulee, tai sitten voi nostaa käpälää pystyyn tai sieltä ihan kysyä väliin, missä vaiheessa vaan. Ole hyvä, Mervi. Kiitos. Ja kiitos Minnalle, että olet järjestellyt. Oma aika ei olisi riittänyt, niin tosi hyvä, kun olet järjestellyt ja hoitanut meidän markkinoinnin tästä aiheesta. Eli tosiaan, mä oon Pakolan Mervi Hevostaitoakatemiasta. Toimin hevosten kouluttajana ja kuntouttajana ja tuossa vuosi sitten suunnilleen niin kysyin ihan omilta seuraajilta, joita tällä hetkellä on yli 8000 tuolla Hevostaitoakatemian Facebook-sivuilla, niin että minkälaista kipukäytöstä he ovat hevosissa nähneet. Ja se lista käydään tänään läpi. Siitä tuli melko pitkä lista, mutta se oli tosi niin kuin kiva tälleen porukalla vetää yhteen, että minkälaista kipukäytöstä kukin on huomannut hevosissa. Ja katsotaan, miten mä saan täältä nyt vaihdettua. Eli mulla on tosiaan hevostila täällä Pohjois-Pohjanmaalla Nivalassa ja päivittäin täällä mun työntekijän Terhi Lumijärven kanssa koulutetaan ja kuntoutetaan hevosia. Ja mulla on hevosierroja ammattitutkintoa ja eläintenkouluttajan ammattitutkintoa muun muassa tuolla taustalla. Ja tällä hetkellä teen sitten viimeisiä näyttöjä hevososteopatiasta ja opiskelen myöskin erikoisammattitutkintoa tallimestarin niin kuin erikoisammattitutkinnosta ja siellä suuntaudun hevosten lihashuollon erikoisosaajaksi ja hevostallin ja alan kehittäjänä toimimiseen. Ja toi hevosten lihashuollon erikoisosaaja on hevoshierojille suunnattu jatkokoulutus. Eli mua on lähtenyt kiinnostamaan hevosen kipukäytös, koska vuosia sitten minulla oli kipeä hevonen ja en ymmärtänyt, että se on kipeä ennen kuin sitten vuosien päästä vasta, kun siltä lopulta löydettiin sitten se syy, mistä se kipeä oli. Ja siitä lähti niin kuin mun kiinnostus sitten sitä aihetta kohtaan, jota on tullut sitten myöskin opiskeltua aika reippaasti. Mutta en tuhlaa sen enempää aikaa itseeni, niin siirrytään suoraan sitten siihen aiheeseen, koska meidän aika on aika rajallista. Eli nyt kun ruvetaan käymään tätä listaa läpi, niin vielä semmoisia tärkeitä huomioita siitä, niin vähän edessä tuossa, eli nyt. Itse mietin, kun mä kipukäytöstä epäilen, niin mä alan kerätä niitä eri kipukäytöksen merkkejä listaan omaan päähäni ja sitten kun niitä alkaa olla enemmän, niin sitten totean, että hyvin todennäköisesti tämä on kipeä ja otan yhteyttä eläinlääkärin sitten siinä kohtaa. Mutta jos siellä on vain joku yksittäinen tai 1 tai 2 merkkiä, mitkä voisi ehkä olla kipukäytöstä, niin siinä vaiheessa pistän ne merkille kyllä, mutta en vielä kovin paljon huolestu. Ja sitten sellainen, mikä on hyvä hevosen omistajana tai muuten hevosihmisenä tiedostaa, on se, että niin kuin mekin ollaan iän myötä varsinkin kipeitä aina välillä, niin on ne hevosetkin. Se pitää huomata, mutta ei kannata kamalasti käyttää omia yöunia siihen tai stressata tai huolestua siitä liikaa, koska sitten taas toisaalta se ei niin kuin auta mitään, että hoidetaan niin hyvin kuin pystytään, mutta niin kuin se kannattaa myös miettiä ehkä se asia niin, että se kuuluu siihen hevosen omistamiseen, se, että se hevonen on joskus kipeä. Että itse muistan ainakin, että oli semmoisia hirveitä huonommuuden tunteita, että miksi minulla on tämä hevonen kipeä ja että en huomannut sitä ja miksi en huomannut aikaisemmin. Ja
ja että onko se nyt minun syytä ja niin edelleen. Mutta mä uskon itse siihen, että me kaikki hoidetaan hevosemme niin hyvin kuin vain osataan ja pystytään, ja sitten kun me opitaan jotakin lisää, niin me hoidetaan ne vielä sitten paremmin, mutta aina sillä taitotasolla, missä milloinkin ollaan. Ja vaikka itsekin olen opiskellut paljon näitä aiheita, niin mulla on silti kipeitä hevosia ja mä tiedän, että niillä on niitä kipuja ja yritän parhaani mukaan sitten hoitaa niitä niin, että ne saisivat viettää mahdollisimman paljon päiviä kivuttomana. Vaikka mulla on IPD-hevonen, joka sitten oireilee näin talvisin näköjään aina, niin teen sitten parhaani sen eteen, että se saisi olla mahdollisimman paljon kivuttomana. Mutta se on sellaista sitten sellaisen sairaan hevosen kanssa, jonka tauti ei todennäköisesti koskaan parane. Voidaan vaan parantaa sen oloa ja hyvinvointia kyllä. Sitten eläinlääkärin tehtävä ei ole helppo. On tietysti helppo syyttää eläinlääkäriä, sen että ei löytänyt sitä vikaa tai muuta, mutta se ei taas, niin kuin, mä itse en tykkää siitä, että etsitään syyllisiä, koska se ei mun mielestä vie sitä asiaa mitenkään eteenpäin, että eläinlääkäritkin, niillä on monesti se intohimo, että pyrkivät auttamaan eläimiä ja meitä omistajia ja tekevät varmasti myös ihan parhaansa ja ei ole hirveän helppoa. Itse olen yrittänyt opiskella myös sitä, että miten se löydetään se kipu ja ei ole helppoa. Se ei todellakaan ole helppoa. Mä käytän jatkuvasti asiakkaiden hevosia, välillä omia hevosia klinikalla ja välillä olen niin kuin etukäteen keksinyt sen, että mistä suunnalta se vika löytyy ja välillä en. Välillä olen ollut väärässä. Et tiedän sen itsekin, että se ei ole kauhean helppoa ja paljon tehdään eläinlääkäreiden kanssa sitten yhteistyötä siinä, kun pyritään auttamaan niitä hevosia, joita tänne meillekin vaikka tulee tai muuten otetaan yhteyttä. Ja se, missä mä oon pyrkinyt auttamaan sitten vähän sinne omistajan ja eläinlääkärin välissä, on just se, että jos omistaja vaikka huomaakin, että on kipua, mutta ei oikein tiedä missä, niin sitten pyritään yhdessä miettimään, että mistä sitä kipua voisi ensin lähteä etsimään. Niin sitten eläinlääkärin tehtävä olisi helpompi. Ja eläinlääkärin tehtävää helpottaa se myöskin, jos omistaja osaa antaa kattavan listan siitä, minkälaista kipukäytöstä hevosella on, koska jos sinne menee sinne klinikalle tai soittaa sinne semmoisella, mun mielestä tämä ei ole ihan kunnossa ajatuksella, niin aika hankalaa on sitten löytää, että no missä se sitten se kipu on. Että helpottaa eläinlääkärin työtä, kun osaa mahdollisimman tarkkaan kertoa, että minkälaista kipukäytöstä, miten se vaikka liikkuu tai miten se käyttäytyy missäkin tilanteessa. Ja niitä käydään nyt tässä listassa sitten läpi. Ja tämä on tosiaan täysin kokemuspohjainen. Mun seuraajilta kerätty lista ei perustu minkäänlaiseen tutkimustietoon tämä lista. Mutta mun mielestä kokemuspohjainen tieto on myöskin arvokasta. Aina ei tarvitse kaikesta olla ihan tutkimustietoa, vaikka se on tietysti arvokasta myöskin. Siinä on mun IPD-hevonen, joka kipeänä muun muassa pukittelee, onneksi hyvin vähän selästä, mutta enemmän maasta tuossa kuvassa. Eli tällaisia oireita, tämmöistä kipukäytöstä on mun seuraajat nähneet, muun muassa levottomuus, kärttyisyys, maaninen näpsiminen, kosketukselle herkistyminen, väristely, kaiken mahdollisen jyrsiminen ja irtoesineiden suuhun ottaminen. Tähän voisin lisätä narun näpsimisen, ihmisen näpsimisen. Sitten huolestuneisuus, jännittyneisyys, olemattomien asioiden säikkyminen, ryntäily, ylireagointi kaikkeen. Näitä kaikkia olen itsekin nähnyt. Sitten lähes huomaamaton painonvaihto minusta kauempana oleville jaloille kuin valjasti. Ravihevosen laukat jäi pois, hevosesta tuli tyytyväisempi, kun löytyi sopivat valjaat. Eli aina se kipu ei ole myöskään sitten sellaista, että tarvitaan välttämättä eläinlääkärin tutkimusta tai hoitoa, vaan sopivat varusteet on myös äärettömän tärkeitä. Ja tietysti hyvä kengitys. Se on yksi todella tärkeä asia, eli sillä huonolla kengityksellä, vinoilla, kavioilla ja niin edelleen, niin saadaan kyllä sitten paljon hallaa aikaan myöskin. Eli on ihan hyvä itse myös tietää se, että miltä sen pitää sen kengityksen näyttää, että se on oikeasti hyvä. Tai jos hevonen kuluttaa jatkuvasti kengätöntä kavioa vinoon tai vaikka kengästä näkee, että se kuluu toispuoleisesti, niin sitten kannattaa myös miettiä, että mistähän se nyt sitten johtuu.
Pystyyn hyppääminen maneesin ovella. Hevonen ei tullut normaalisti tarhasta vastaan. Muun muassa toi kuvassa oleva Mortti, jolla on se IPD, niin silloin kun se on kipeä, niin se lähtee kävelemään pois, kun mä olisin menossa hakemaan sitä, että mennään töihin. Sitten jumittelu ratsastaessa, aika yleinen oire. Ja tiedän, että siihen on myös käytetty sellaisia kyseenalaisia keinoja, että siinä vaiheessahan, jos hevonen jumittelee ratsastaessa, niin todellakin kannattaa ruveta selvittämään sitten sitä kipua sen sijaan, että alkaisi vaikka raipalla pyytää sitä liikkumaan. Sitten pureminen, lannansyönti, kiukkuisuus, seisominen takajalat pitkällä takana. Tähän lisäisin, että seisominen myöskin takajalat pitkällä edessä tai etujalat pitkällä edessä tai takana. Hiippailu, vesilannan mukana, epäpuhdas liike. Sitten hevosen katse tarhan portilla on jotenkin outo, ja sillä hevosella oli ollut sitten kuumetta lähes 40 astetta. Hoitotilanteessa, varustaessa, loimittaessa, näykkiminen, potkiminen, luimistelu, kosketuksen tai varusteiden väistäminen selkään noustessa, ratsastaessa kesken kaiken jumittaminen, kun pyytää eteenpäin, potkii, mutta ei suostu liikkumaan. Epätavallinen säikkyminen ratsastaessa tai ajaessa. Eli kipuhan aktivoi hevosen pelkojärjestelmän sen aivoissa, jolloin kipeästä hevosesta voi tulla säikky. Kaikki kipeät hevoset eivät ole silti säikkyjä. Eli jos on niin, että muita kivun merkkejä on, mutta se ei ole säikky, niin se ei tarkoita, että se ei olisi sitten kipeä. Sitten hankaluuksia kengityksessä. Jalan vetäminen pois siinä kengityksessä tai muuten voi olla just kaikkea levottomuutta, just pystyyn nousemista, kuopimista, potkimista ja niin edelleen. Ja sekin on tosiaan todella yleistä, että jos se hevonen on oikeasti sillä tavalla hankala, että se vaikka hyppisi pystyyn tai potkisi tai muuta kengityksessä, niin kyllähän se on hyvin todennäköistä, että siellä on silloin kipu sitten taustalla. Sitten ohjeistuntuman välttely, pukittaminen, muuten outo liikkuminen, jännittyneenä liikkuminen. Sitten on ratsastaessa hännällä huiskiminen, pään viskominen, suun aukominen, kielen työntäminen suusta ulos, ruoan valikointi, heinä ei maistu eikä herkkuvesi, haluaa makaamaan, puuskuttaa, ei anna koskea mahan alle, hengästyy rauhallisestakin liikutuksesta, hikoilee herkemmin. Sitten on tämmöisiä, kun ärsyyntyy kaulaan koskemisesta. Käytös voi olla arvaamatonta. No, tuossa on uudelleen kengitys- tai huoluongelmat. Tuossa on hyvä kommentti tuo, että sellaisella, jolle toimenpide on opetettu asianmukaisesti. Mun mielestä on yksi tosi hyvä juttu se, että kun ihminen, joka hevosta käsittelee, ymmärtää hevosen oppimista ja osaa käsitellä sitä sillä tavalla, että sen hevosen on helppo ymmärtää, niin kipukäytös on silloin paljon helpompaa havaita, koska silloin se ei ole kiinni siitä, että se ihminen olisi opettanut sille hevoselle jotakin asiaa, mitä se ei haluaisi sen tekevän, eli semmoista ei-toivottua käytöstä, niin silloin kipukäytös on helpompaa huomata. Eli siitäkin syystä kannattaa myös opetella sitä hevosen kouluttamista ja käsittelyä. Ja niin kuin Anhelana jollain luennoilla onkin ollut puhe, niin myöskin se vähentää sitä hevosen stressiä, kun se hevonen ymmärtää oikeasti, mitä siltä halutaan. Ja vaikka sillä olisi kipua, niin on oleellista, että me pystytään sitten sitä muuta stressiä myös vähentämään siltä hevoselta. Eli että meidän käsittely ei aiheuttaisi sille hevoselle sitten lisästressiä. Sitten voi myös kavioita putsatessa olla etujalkojen tai takajalkojen kiskomista. No, siinä on uudestaan liikkumishaluttomuus. Mä yritin näitä jotka on 2 kertaa, niin kyllä poistaa, mutta en ihan kaikkia saanut näköjään poistettua. Sitten on näykkäisy selkään noustessa, pään viskominen, kevyenkin kuolaintuntuman vastustaminen, huokailu ratsastaessa, kielellä leikkiminen, lipoaminen tai nuoleskelu, venyttelee kaulaansa ja aukoo suutaan samalla. Holtitonta ja erittäin aggressiivista käytöstä ihmisiä kohtaan, passiivisuus tai liikarauhallisuus esimerkiksi kengitteessä, jossa yleensä on touhukaskin, eli semmoista erilaista käytöstä sille hevoselle. Mahavyötä kiristeessä ilman näykkiminen, silmien räpsyttely ja kireä naama, seisoo takajalat mahan alla, puree kylkiä, tiheä hengitys, ajoittain apaattinen,
hermostunut käytävällä tai karsinassa, välttelee kosketusta. Ja kun joskus kuulee just tämmöisiä, että välttelee kosketusta, eli että ei tykkää, tämä hevonen ei tykkää, että sitä niin kuin kosketaan, tai tämä hevonen ei tykkää, että se rapsutetaan tai muuta, niin mulla se yleensä on yksi kipukäytöksen merkki, eli sitten mä lähden kyselemään, voiko sillä olla jotakin muuta kipukäytöstä ja vähän tarkemmin siitä hevosesta, koska siis kipuhan voi heijastua hevosen iholle, nimenomaan sisäelinkipu, niin tämä voi kertoa esimerkiksi sisäelinkivusta, kun hevonen välttelee kosketusta. Sitten pyrkii ottamaan hampailla kiinni esineistä tai ihmisestä. Esimerkiksi tällä Mortilla, joka on tuossa kuvassa, niin sillä yksi kipukäytöksen merkki on se, että se rupeaa nyt rakas koirulainen. Mennään näyttämään. Niin pyrkii ottamaan hampailla kiinni esineistä, niin tämä hevonen siis tosiaan näpsii silloin, kun se on kipeä. Ja se on semmoinen yksi niitä ensimmäisiä ja myös viimeisiä merkkejä, eli viimeisiä, mitkä poistuu, ja ensimmäisiä, jotka ilmenee, kun Mortti alkaa oireilla suolistollaan. Sitten on jumittaminen kentällä, hännän huitominen, eli jumittaminen kentällä sillä tavalla erilainen kuin niihin edellisiin verrattuna, että toiset hevoset saattaa vielä maastossa haluta liikkua, mutta ne ei halua sitten liikkua kipeänä kentällä. Eli se ei tarkoita, että hevonen on terve, jos se liikkuu maastossa, mutta se ei halua liikkua kentällä. Hännän huitominen, mahan alle potkiminen, äkkilähdöt, silmissä huoli-ilme, seisoo takajalat harallaan ja säpsähtelee nuokkuessaan, väistää selkään nousussa, liinassa liikkuessa hakeutuu juoksuttajan kainaloon ja huokailee, maastossa alamäet tullaan hitaasti, ravissa ja laukassa tahdittaa askeleet niin, että kipeä alkaa ottaa lyhyemmän askeleen. Eli näissä aika paljon ihmiset silloin, kun kerättiin tätä listaa, niin oli just huomannut sen, että sitten kun siellä oli just löydetty se kipu, niin nämä asiat helpotti. Eli silloinhan on aika hyvä niin kuin tietää, että mikä johtuu kivusta, kun ensin siinä on tietynlaista käytöstä, sitten se hevonen diagnosoidaan eläinlääkärin toimesta ja hoidetaan eläinlääkärin ohjeilla, ja sitten se kipu saadaan pois, ja mikä käytös häviää sillä hoitamalla, niin se on ollut sitten kipukäytöstä. Joskus tarvii jonkun verran myös koulutusta, että esim. Joku tuommoinen väistää selkään nousussa, niin voi jäädä vähän tavaksikin. Yleensä sen voimakkuus huomattavasti lievenee siinä vaiheessa, kun se kipu on hoidettu. Sitten hevonen pysähtyy ja koskee saappaan kärkeä turvalla, kun olen hevosen selässä. Eristäytyminen laumasta. Laumakäytös on myös mielenkiintoista. Itse olen törmännyt semmoiseen, että ne joko eristäytyy tai niistä tulee lauman alimpia, niitä saatetaan alkaa syrjiä. Tai sitten voi olla semmoinen huono pomo, se kipeä hevonen, eli se voi sitten taas syrjiä niitä muita hevosia ja ajaa vaikka liiankin rajusti heiniltä pois. Kuvassa oleva Lexus on toinen minun ilmaiseksi saamistani lusitaanoista, eli mä oon 2 hevosta saanut ilmaiseksi, kun niillä on ollut tiedossa olevia vaivoja. Ja ne on haluttu antaa sitten meille, että mä pidän niistä huolta ja koitan saada ne kuntoon. Lexuksella on nivelrikko, ei se jonkun verran sitä haittaa, mutta ei kauheasti onneksi. Niin Lexus vaan tykkää, kun sitä liikutetaan, nivelrikko kipu helpottaa. Niin Lexus sai päähänsä kaviosta, niin sitä silloin sitten ihan selkeästi syrjittiin siellä laumassa ja nyt on taas sitten tilanne huomattavasti parempi, kun pää on kunnossa. Et siitä kyllä huomasi, että kun sillä oli se vamma, niin se laumakäytös muuttui. On se vieläkin lauman alin, mutta se ei ole ihan semmoista samanlaista semmoista syrjivistä. Lexus pitää myös omia puoliaan nykyään. Sitten voi olla sitä tuijottelua kaukaisuuteen. Pelkään katseen aiheuttamaan paineeseen voimakkaasti aggressiivinen reaktio, eli hevosta voi tulla vähän semmoinen yliherkkä ja aggressiivinen reaktio, niin kuin oikeasti aggressiivinen reaktio, että hevonen vaikka hyökkii ihmistä päin tai oikeasti puree tai oikeasti potkii, eli ei vaan uhkaile, niin ne on kyllä mun mielestä semmoisia isoja merkkejä siitä, että kaikki ei ole kunnossa. Normaali hoitotilanteissa harjaus tai rapsutus luimiminen, eli saattaa juurikin kertoa siitä, että sillä voi olla semmoista
kosketusarkuutta, eli voi olla just jonkunlaista sisäelinkipua esimerkiksi, joka on sitten heijastunut sinne iholle. Joskus myös voi olla esimerkiksi niin, että kun vaikka vasen takapolvi on kipeä, niin sitten se hevonen ei halua, että sinne kosketaan. Näykkimisen esittäminen, eli semmoinen uhkailu. Tepuuttaminen kuljetuksessa epätasaisella. Jos hevonen on kuljetuksen aikana kovin levoton, niin semmoisilta hevosilta on muutamalta löytynyt SI-nivelestä vikaa. Voi olla vikaa varmasti muuallakin, mutta se voi olla myös kipukäytöstä, että hevonen on kuljetuksessa hyvin hermostunut, esimerkiksi hikoaa kovasti, kuopii tai muuten on jotenkin tosi levoton siellä kuljetuksen aikana. Että toki tietysti jos nyt on käynyt joku, että hevonen on selkeästi säikähtänyt sitä kuljetuksessa olemista, niin se voi selittää myöskin, jos mitään muuta kipukäytöksen merkkiä ei ole. Sitten voi olla semmoinen sammunut ilme, korvien liikkeet voi loppua, eli ei seuraile enää ympäristöä normaalisti. Voi olla apuihin reagoimaton ratsastuksessa, purra varoittamatta, yrittää potkia, selästä käsin jumittaa ja potkia takaisillaan. Ja liikutuksen jälkeen voi olla taas normaali oma itsensä. Sitten karsinan seinien potkiminen, erilainen käytös eri päivinä, eli siis kipukäytöshän on harvoin samanlaista, eli kivun voimakkuus, jos se on pitkään jatkunutta kipua, niin se ei välttämättä ole yhtä voimakasta joka päivä, niin silloin se käytöskin voi olla erilaista. Eli kipeällä hevosella voi olla just hyviä ja huonoja päiviä. Että sekään ei käy oikein perusteluna, kun joskus kuulen, että no niin, mutta kun ei se ole joka päivä tämmöinen, että sillä on semmoisia hyviäkin päiviä, niin se ei tarkoita silti sitä, että se nyt on sitten terve. Pukittelu laukannostossa, jatkuva haukottelu, kuopiminen, kipuilmeet, ruoka-aggressiivisuus, pahimmillaan puremista ja potkimista, aggressiivisuus, yliherkkyys kosketukselle, pelko, oppimisvaikeudet. Tämän hevosen kouluttajana olen just huomannut, että oppimisvaikeudet on sillä tavalla aika tosi yleisiä, kun tietysti se kipu heikentää sitä oppimista, koska osa siitä hevosen energiasta menee tietysti siihen kipuun, ei pysty keskittymään samalla tavalla, ja sitten erityisesti niin, että jos se asia, mitä sille yritetään opettaa, aiheuttaa kipua, esimerkiksi selkään nousussa, on vaikka epäsopiva satula, ja kun sinne laitetaan paino selkään, se sattuu tai tuntuu vähintään epämukavalta, niin sitten se hevonen ei halua seistä paikallaan siinä selkään nousussa. Eli ihan ymmärrettävästi ei kykene sitä asiaa oppimaan, koska siinä on epämukavuutta aiheuttava asia. Sitten kiirehtiminen ja hosuminen, yleinen levottomuus. Toi on aika semmoinen yleinen kipukäytös minun kokemuksen mukaan. Sitten voi olla helposti ärsyyntyvä hevonen, haluton liikkumaan tai hillitön rellestäminen, ei välimallia. Flegmaattisuus, opittu avuttomuus, maaninen suhtautuminen ruokaan, kavereihin ja resursseihin. Itse asiassa tuosta opitusta avuttomuudesta haluan sen verran mainita, että kun aikaisemmin opittu avuttomuus ajateltiin hirveästi niin, että se johtuu siitä, että hevosen on niin kuin koulutettu väärin, että on käytetty liikaa painetta ja ei ole poistettu painetta oikeaan aikaan ja niin edelleen. Mutta mun mielestä tämä on nyt niin kuin oma kokemus siitä, että opitusti avuton hevonen onkin usein kipeä. Ja Tuire Kaimion kirjassa lukee muistaakseni opitun avuttomuuden kohdalla, että kipuun tottuminen. Eli sitten kun se hevonen ei saa ihmistä kuuntelemaan itseään, niin se luovuttaa ja menee opitun avuttomuuden tilaan, kun se ihminen ei kuuntele, että mitä asiaa sillä hevosella on. Olipa se nyt sitten se kipu tai sitten epämukavuus siitä, että ihminen ei osaa selittää asioita sille oikein ja käyttääkö ehkä sitten liian kovia keinoja. Huulilla ja suulla mutjaaminen, naaman vääntely ja haukottelu ilman syytä ja ilman kuolaimia oudossa hetkessä, vaatteiden, narun ynnä muun näprääminen ja kun saa kiinni jostain ei päästä irti, samalla kireä ilme ja pahoinvoivan näköinen. Epämääräinen liike, niin siinäkin voi olla syynä myös suolistokipu, eli tässä syynä on ollut hiekka.
Eli sitten kun kuulee niitä tarinoita, että no tämä on tämmöinen epäpuhdas, mutta kun täältä on jalat jo tutkittu, niin sekään ei tarkoita, että se on terve, vaan silloin todennäköisesti syytä ei vaan ole vielä löydetty. Ja se on jännää, että myös suolistokipu voi jopa aiheuttaa joskus ontumaa. Yleensähän se kyllä on se kipu silloin niissä jaloissa, mutta myös Mortilla on joskus ajoittain silloin alkuun, kun silloin oli sitä suolistokipua, niin näytti välillä, että se vähän ontuisi vasenta takajalkaa ja se on ollut myös vaikeaa vähän kengittää välillä. Ei mitenkään kauhean, mutta siis semmoinen, että ei ole ihan yhtä rauhassa sen jalan kanssa kuin muiden jalkojen kanssa on, ja sillä on se jalat kuitenkin ostotarkastuksessa silloin tutkittu, kuvattu ja katsottu myös liikkeessä, niin tiedetään, että siellä jalassa itsessään ei mitään vikaa ole. Mahdollista tietysti on, että se on sitten jossain ylempänä. Sitten irvistely, hampaiden narskuttaminen, hyökkäily kohti ja ryöstäminen. Oikeastaan pitää vielä just sanoa, että noihin suolisto-oireisiin niin voi joskus just olla, että ne voi heijastua esim. Takapolviin, ja sitten joillakin hevosilla just jostain lanneselässä voi olla sitten ongelmaa niin kuin lisäksi, niin se ei aina ole niin, että se on sitten välttämättä se pelkkä se suolisto-oire, ja se tekee näistä asioista kanssa hirvittävän vaikeita. Että joskus on niin, että hevoselta löydetään jotakin, mutta ei ole välttämättä löydetty kaikkea. Mortistakin on alkanut miettiä välillä, että onkohan siitä, voiko siellä olla jotakin muutakin, että kun aina koko talvi oireillaan ja Portasionilla sen saa aika hyväksi, mutta kesä on kauhean kiva, ei tarvitse lääkitä eikä mitään ja kaikki menee tosi hyvin. Että ei nämä ole helppoja nämä asiat. Ei pahimmillaan antanut koskea itseensä kaulan jälkeen. Katsotaan vähän kelloa välillä. Seisoi tarhassa jalat kuopassa, ei pystynyt laukkaamaan oikeaa laukkaa suoralla. Ontuminen ja sen syynä oli suolistotulehdus. Normaalisti hyvän tyylinen hevonen. Tuosta muuten on myös yksi esimerkki yhdestä hevosesta, jolla oli vähän takapolvissakin sanottavaa, mutta ne ei piikityksellä parantunut, mutta sitten kun hoidettiin suolistotulehdusta, niin sitten parani. Toki tietysti se hoito oli kortisoni, mikä voi auttaa myös vähän sinne polviinkin. Normaalisti hyvän tuulinen hevonen, niin, ja siis itse asiassa tämä voi tulla se vaikutus myöskin siis sitä kautta, että kun maha on kipeä, niin sitä ei haluta niitä vatsalihaksia jännittää, jolloin se ei halua nostaa rintakehää ylös, ja silloin ne takajalat voi jäädä helposti vähän sinne taakse, eli niitä ei työnnetä alle, ja niin se vaikuttaa myöskin siis siihen liikkeeseen, eli silläkin hevosella saattoi olla niin, että kun suolisto parani, pystyy käyttämään keskivartaloa paremmin, jolloin pystyy käyttämään takajalkoja paremmin. Todennäköisesti se johtui siitä, koska sillä oli just se, että se niin kuin liike takajaloista oli vaan aika lyhyt. Ja ei ollut semmoinen, ei koukistellut ihan niin paljon niitä jalkoja kuin sen kokoisella hevosella normaalisti pitäisi se liike olla. Ja se sitten tosiaan parani, kun suolistoa hoidettiin. Normaalisti hyvän tuulinen hevonen muuttuu kärttyiseksi tai vetäytyväksi, ei ainakin tarhasta tai boksista, kulkee häntä tai kaula tai pää yksipuolisesti vinossa. Vastustaa ohjesotetta, siirtää ratsastajan jatkuvasti vinoon satulassa. Tästä on joku tutkimuskin olemassa, että jos ratsastaja valuu aina samalle puolelle, niin se voi johtua hevosen ontumasta. Etujalan tai takajalan liike lyhenee. Sitten kulkee alamäkeen enemmän tai vähemmän sivuttain, suu massiivisessa vaahtokuolassa, kulkee takaiset kaukana takana, hyökkii ihmistä kohti, ohitustilanteiden säikkyminen kentällä ja maneesissa, potkiminen kylkiä mahaa koskiessa tai aikoessa edes lähestyä tai lähestyttäessä. Eli kuulostaa taas semmoiselta sisäelinkivulta noin todennäköisesti. Makupolan ottaminen kädestä rumasti hampailla. Olen myös huomannut kouluttaessa sen, kun käytän joissakin tilanteissa ruokapalkkaa, että kipeällä hevosella, varsinkin esimerkiksi joku mahahaava, kipuinen hevonen, niin ne saattaa kiihtyä ekstraa siitä ruokapalkasta ja niillä voi olla aika mahdotonkin käyttää ruokapalkkaa silloin, kun ne on kipeitä ja sitten kun on saatu tämmöinen hevonen hoidettua, niin sitten ruokapalkkaa onkin voinut käyttää normaalisti. Sitten pystyhyppiminen taluttaessa, säpsyily, väistää selkään nousessa, puree karsinan seiniä, väsynyt ilme. Kireä ilme, naama sellainen yleisesti ahdistuneen näköinen, tiheä hengitys, yletön nälkä, niin sanotusti mikä ei riitä, ja raivokas ruoan perään, ja kora on hellyyden kipeä. Nyt. Yleensä aina, kun mä oon pitämässä jotakin luentoa.
Kiukuttelu, aggressiivisuus muille hevosille, etenkin heinien jaossa, mutta myös muuten. Esim. Vaatii toista rapsuttamaan ja sitten yhtäkkiä käykin päälle. Kylkien rapsuttelu, haukottelu, kun edellisestä heinäannoksesta on liian kauan. Säikkyminen, ääniherkkyys ja eroahdistus korostuneita. Jyrää, ei anna ihmiselle tarhasta kiinni, luimii ja lähtee pois. Liikkumishaluttomuus, pysähtelee ja raviin pakotettuna riehuu. Huolirypyt. Ei huoli suitsia, hermostuu varusteista ylipäänsä. Vaikea seisoa kengityksessä. Veti rintalihakset, kaulan lavat, takaosan jumiin, toisin sanoen koko hevonen kireä. Toinen takainen astui voimakkaasti linttiin mahan alle. Vatsan jännittäminen, toi on hirveän hyvä tietää, että vatsan jännittäminen on yleensä sitten kans kipukäytöstä. Kivusta kertovaa. Riepotteli ja ryösti ratsastaessa, kaahasi vimmatusti eikä mitään mahdollisuutta saada hallintaan. Nokkosrokko söi heinät hitaammin kuin yleensä. Ryntäinen pureskelu ja samalla jalan polkeminen. Hännäntyvi ylhäällä, häntä kaartuu oikealle. Hihasta tarttuminen, näpsäisy, hännän viuhahdus, kun loimittaa siirtyy kilkien kohdalle. Selkeä levottomuus karsinassa ilman, että tallissa olisi mitään normaalista poikkeavaa tapahtumaa. Säikkyminen, pieniä vihreitä miehiä oli puskissa sitä enemmän, mitä kipeämpi oli. Ärsyke herkkä äänille, liikkeelle, räjähteli säikkyessään. Läheisriippuvaisuus, se on myöskin semmoinen, mitä esimerkiksi Mortilla on ollut silloin, kun se on kipeä. Ja se on aika usein, on tekin nähnyt tommosia, että kipukäytöksenä voi olla läheisriippuvaisuutta. Sitten on pään vinossa pitäminen, takajalkojen sekoilu, karsinan seinien potkiminen ja tarhakaverin kiusaaminen. Höröttely loppuminen, pään nakkelu ja myöskin ollut Mortilla toistuva ylähuulen nostelu, fleemen ilme. Eli fleemen ilme voi tosiaan kertoa myöskin kivusta. Irvistely, huojuminen ja nytkähtely. Siinä oli meidän lista. Vähän yli puoli tuntia meni. Se on aika pitkä lista, siellä oli kyllä muutama asia vieläkin tosiaan 2 kertaan. Mitä ajatuksia herää? Koralla on ajatus, että pitäisi hoitaa korva. Oli aika samaistuttavia useakin kipuoire. Ja justiinsa se, että vaikka voisi olla selkeä, että kun käytössä on jonkinlaista, että kipu on just siellä, mutta se ei välttämättä olekaan siellä, mistä mä epäilen ensimmäisenä, että se voi olla jossain muualla, niin kyllä se on vaikea keissi välillä selvittää, että missä se kipu sitten loppuviimein on, mistä se paikallistuu. Joo, tosi hyvä lista ja tosi hienoja havainnollistavia esimerkkejä. Joo, se just kun nyt ensin opitaan tunnistamaan se kipu, että tämä nyt on kipeä, sitten se kivun syyn löytäminen, niin se on sitten aina se seuraava haaste. Ja sitten kun ne ei ole aina kauhean selkeitä, että siellä voi olla ihan vaan parikin merkkiä siitä, että tämä ei ole nyt kunnossa. Yleensä jos se on jonkunlainen niin kuin liike, epäsymmetria, niin vaikka siinä ei kauheasti muuta olisi, niin silloin se kannattaa kyllä niin kuin tutkia. Ja se Sue Dysonin kurssi siitä ratsastetun hevosen kivusta, niin se on mun mielestä hirveän silmiä avaava, kun siellä on semmoista kipukäytöstä, niin kuin esimerkiksi, että silmän valkuainen näkyy ratsastaessa enemmän kuin 10 sekuntia, mikä kuulostaa kauhean pieneltä, mutta että sitten kun niitä on tosiaan useampia niitä merkkejä, niin kyseessä on silloin yleensä kipu. Että kun tässä oli pienempiä ja isompia merkkejä siitä kivusta, että osa on sitten selkeämpiä, mutta nekin, mitkä itsestä tuntuu, että ne on niin jo selkeitä kivun merkkejä, niin ne oli ennen vaan sitä, että se hevonen perseilee ja vaan pistetään se töihin juttuja. Että onneksi nykyisin tiedämme paremmin. Että niin minäkin olen ennen uskonut, mutta en usko enää. Joo, tuleeko muilla mieleen vielä kysymyksiä Merville tai kommentteja?
Sitä voi varmaan kysyä myöhemminkin, palata vielä noihin, mutta päästäänkö Anna-Helena ääneen sun osuuden osalta? Joo, kokeillaan jakaa toi näyttö. Se on siis tämä koko näyttö. Tässä on minä ja tietotekniikka taas. Nyt pitäisi näkyä. Joo, näkyy. Joo. Ja nyt pitäisi näkyä diaesitys. Joo, näkyy. Joo. Ja tuossa tosiaan kiitos Merville. Tuo oli tosi hyvä lista. Ja tässä näkyy, kun Mervi sanoi, että semmoinen huolestunut ilme, niin tässä on. Mä näyttäisin teille videon, josta meidän nettisuostus, mutta mulla on tuossa mainos koulutuksesta, jossa käydään näitä asioita lisää, niin tämä video on siellä, eli tämä on otettu sellaisesta pitkään sairastelleesta nuoresta lämminveritammasta, ja se tilanne sitten eskaloitu siihen, että mikään hoito ei auttanut, ja tämä on sen viimeinen päivä ennen vihreimpiä laitumia, kun se on se hermovauriokipu aivan semmoista hallitsematonta. Ja tässä näette tämän ilmeen. Tämä nyt on pysäytyskuva siitä videosta, mutta erittäin kylmä arka, erittäin tuulearka. Ja oikeastaan sillä oli tosi paljon noita oireita pitkin sitä sen kipumatkaa, mitä Mervin tuossa listassa. Semmoinen, mikä mun mielestä siitä, tai se saattoi olla siellä, mä en ehkä ymmärtänyt, mutta siis tämä teki sitä, että se just haki huomiota, tuli luo ja sitten nyökkäili tälleen päällä. Ja mitä useammin tämän videon katsoo, niin sen enemmän jotenkin vakuuttuu siitä, että se yritti niin kuin kertoa, että teen nyt hyvä ihminen tälle asialle jotain, kun mä en pysty olemaan. Ja hyvin moni noista Mervin listan asioista liittyy siihen, että se kipu on haaste. Eli siellä oli niitä, että käy aggressiiviseksi ruoka-aikaan ja just se muuttuu se lauman se arvojärjestys ja se, niin mehän tiedetään, että kipu suojelee, mutta sitten kun se ei se suojele se kipu, eli se on tämmöistä pitkään jatkuvaa, tai se on semmoista nivelrikkokipua, tai se kipu sieltä suolistosta, tai tällä meidän tammalla oli siis tämmöinen historia, että sillä oli tullut valmennustallilla oli käynyt vahinkoja ja oli pistetty väärään paikkaan kaulaan, ja se oli saanut tämmöisen kaulalihaksen paiseen, joka sitten johti siihen, että sen kaularanka vaurioitu. Sinne tuli tämmöinen hermokipu ja sitten siinä oli monta muuta ongelmaa, että se oli tämmöinen monivammapotilas sitten loppuviimein. Eli silloin oli kun puhutaan kohta niistä monenlaisista kivuista, mutta jos se kipu on tosi voimakasta ja varsinkin jos se kestää pitkään, niin siitähän ei pääse se hevonen eroon, eli se kipu kuormittaa elimistöä, ja siitä normaalista elimistöä suojelevasta asiasta, siitä kivusta tulee sitten haaste, josta elimistö on selvittävä, jos se kipu on tämmöistä lyhytaikaista, semmoista normaalia kipua, sellaista kipua, mikä aiheuttaa niitä käyttäytymisen muutoksia, että esimerkiksi hevonen alkaa ontumaan, ja sitten se kavio paranee, ja se kipu lakkaa, ja ontuminen lakkaa. Ja tämmöiset käyttäytymisen muutokset, ne on sillä tässä kalvossa vihreällä, koska ne on niitä käyttäytymisen muutoksia, jotka auttaa sitä hevosta selviämään siitä kivusta. Ja ne on, silloin se asia menee niin kuin sen pitää mennä, että elimistö on. Totta kai me hoidetaan tätäkin kipua, mutta tämä liittyy esimerkiksi ähkykipuun. Sitten kun ähky helpottaa, niin kipu helpottaa ja elämä jatkuu. Ja se jo kuormittaa elimistöä. Sellainen kipu, se vaatii voimia. Tämä kipu häiritsee oppimista, tämä kipu vie siltä hevoselta energiaa. Mutta sitten varsinkin, kun se kipu jatkuu pitkään, niin siitä tulee sitten haaste, jonka kanssa sen elimistön on selvittävä. Ja jonka kanssa sen elimistö on selvittävä joka päivä. Ja nyt sitten nämä käyttäytymisen muutokset ja ne kivun aiheuttavat negatiiviset tunteet ei välttämättä enää auta. Ja itse asiassa ne saattaa pahentaa sitä tilannetta. Eli meidän olisi nähtävä se pitkään jatkuva kipu sellaisena jokapäiväisenä haasteena, jonka kanssa sen hevosen on pystyttävä elämään. Ja meidän pitää totta kai lievittää sitä kipua silloin, kun me pystytään siihen, mutta sen lisäksi meidän täytyy auttaa sitä hevosta ja järjestää sen ympäristöä ja sen hevosen elämää sillä lailla, että sille jää niitä voimia
kantaa se kipu tavallaan, kantaa se kipukuorma tai vetää se kipureki, kummin me haluamme. Ja tässä on semmoisen Duncan Laskellesin artikkelista tämmöisen pitkään tosi hurjasti esimerkiksi koirien nivelrikkokipua tutkinut, nuoren eläimen kipua tutkineen professori artikkelista muokattu tämmöinen kaavio, mihin kaikkeen pitkään jatkuva kipu, mihin kaikkiin asioihin se vaikuttaa ja mitkä kaikki asiat vaikuttaa siihen kipuun. Mervi hienosti sanoi, että se kipu ei ole samanlaista päivästä toiseen. Ja just aamuluennolla puhuin maatalousyrittäjille lypsylehmän kivusta alkulypsykaudella, niin tähän pitäisi nyt piirtää semmoinen punainen ympyrä tähän kyky vastata haasteisiin. Eli me pystytään monen kipupotilaan elämää helpottamaan ja sitä kipua lievittämään, kun me ymmärrettäisiin se, että silloin kun se kipu on voimakasta tai silloin kun siinä elämässä on muitakin haasteita tosi paljon, niin se eläimen kyky vastata niihin haasteisiin on rajallinen, sillä eläimillähän on ne tietyt voimavarat, jotka sitten täytyy jakaa niiden eri vaatimusten kesken. Ja nyt jos me mietitään kipupotilaita, ihmisiä, hevosia, koiria, lypsylehmiä, joilla on joku kipu, niin yleensähän se elämä menee nyt kuitenkin sillä lailla, että siitä kivusta huolimatta sen kivun kanssa pitää silti selvitä niistä kaikista samoista asioista siinä päivässä kuin ennen sitä kipua. Eli, ja silloin se on sitten pois jostain. Ja tosiaan sosiaaliset suhteet, niin kuin Mervi hyvin sanoi, että laumassa vaikuttaa. Hevonen voi tulla aggressiiviseksi, se voi tulla syrjään vetäytyväksi, se voi hakea huomiota. Just tuossa oli omistaja kysyy 4-vuotiaasta Suomen pienhevosesta, että mikä on, kun käytös on muuttunut näin, niin voi olla tämmöistä huomiohakuisuutta ja sitten yhtäkkiä kuitenkin semmoista kärttyisyyttä. Eli joillain eläimillä ja ihmisillä ne varsinkin pitkään jatkuvaan kipuun liittyvät negatiiviset tunnetilat, kipu aiheuttaa pessimistisyyttä, se aiheuttaa tämmöistä aggressiivisuutta, se aiheuttaa turhautumista, niin ne voi kerta kaikkiaan jossain tilanteessa purkautua sit sille, että haastetaan riitaa. Se voi vaikuttaa myöskin niin, ja sitten se haittaa tietysti niitä sosiaalisia suhteita. Ja kipu, oppiminen, muisti, ongelmanratkaisu, niin juuri sen takia, että se vie sieltä niitä voimia, mutta sitten myöskin sen takia, että kipu häiritsee hevosen unta. Ja heti kun unessa tulee jotain ongelmia, niin eläimen ja ihmisen kyky oppia, muistaa ja ratkaista ongelmia häiriintyy. Samaten negatiiviset tunnetilat vaikuttaa eläimen kykyyn oppia. Eli se on totta, se tulee sieltä montaa kautta. Ja sitten moneen näihin kivun mukanaan tuomaan käytösmuutokseen liittyy tämä, että ahdistunut yksilö, niin silloin kun se kipupotilas on ahdistunut, niin silloin se kipu on kovempaa. Eli se kipu aiheuttaa niitä negatiivisia tunteita, mutta sitten ne negatiiviset tunteet pahentaa sitä kipua. Ja hyvin nopeasti ollaan sitten tässä noidankehässä, että se kipu ja ne negatiiviset tunteet ruokkii toisiaan. Ja varsinkin tämmöisillä ahdistuneilla yksilöillä se elimistön se kipukoneisto, aivot on tavallaan kääntänyt hevosen elimistön hälytystilaan. Se kipupotilas on koko ajan jotenkin, riippuen tilanteesta, mutta se on jotenkin tämmöinen niin kuin, enemmän valmis reagoimaan kuin sitten kivuton eläin. Samaten ahdistunut yksilö. Ja erityisesti nyt hermovauriokipua pahentaa ihan hurjasti se, jos eläin ahdistuu, jos eläin pelkää sillä lailla, että kohta tapahtuu jotain kamalaa. Ja ne käyttäytymisen muutokset, mitä se kipu tuo tullessaan, niin ne tosiaan liittyy siihen hevosen muuten siihen tilanteeseen ja siihen tavalla, että se eläin kuitenkin yrittää sopeutua siihen tilanteeseen, se yrittää selvitä siitä kipukuormasta. Se kipupotilas joutuu tavallaan koko ajan miettimään, että mitäs nyt tehdään, miten minä tämän kipuni kanssa selviän. Ja tämän ymmärtäminen auttaa, ja sen kivun ymmärtäminen auttaa meitä sitten meidän kipupotilaiden kanssa, koska esimerkiksi se, että minkä takia hevonen
tosiaan rupeaa ärhentelemään vaikka ruualla, kun se on kipeä ruoka-aikaa. Esimerkiksi hammaskipuun tämä liittyy hyvin tiiviisti, että hevonen ärhentelee ruoka-aikaan tai heinäaikaan. Siihen voi liittyä siihen syömiseen kipua, siihen voi liittyä turhautumista, mutta sitten se liittyy siihen, että kun on se haaste ja se kipukuorma ja on nukkunut huonosti ja on negatiivisia tunteita ja näin, niin silloin kipupotilaan tavallaan se itselle tärkeiden asioiden arvojärjestys muuttuu ja sitä muutetaan. Ja siitä ruuasta ja siitä vähäisestä levosta ja niistä semmoisista asioista, semmoisista elämän perustarpeista tulee joillekin kipupotilaille siis paljon tärkeämpiä kuin ne on ollut ennen. Ja esimerkiksi sitten halutaan välttää sitä sosiaalista kilpailua siinä syömätilanteessa. Se on parempi luimia jo etukäteen, että et tuu tähän mun heinille, kun mä syön nämä nyt, jos se syöminen on esimerkiksi muutenkin hankalaa. Tai jos se syöminen muutenkin aiheuttaa kipua. Ja kivun hoitamista ja kivun tunnistamista on hirveästi auttanut se, että me nykyään tosiaan tiedetään nämä kivun eri mekanismit, me tiedetään näistä koko ajan enemmän. Ja me osataan tavallaan pohtia sitä, että me ei ajatella enää, että kipu kuin kipu, vaan me osataan niin kuin miettiä, että minkälaista sitä kipua on. Ja tänään erityisesti nyt tästä hermovaurio-kivusta. Eli kudosvauriokipu on se nivelrikkoon yleisesti liittyvä kipu, ähkykipu, mahahaavakipu, siis tämmöiset tulehdukset ja vauriot, mitkä tapahtuu kohtaa kudoksia muuta kuin hermostoa. Sitten hermovauriokipu on nimensä mukaisesti johtuu siitä, että siihen hermoon tulee joku vaurio. Esimerkiksi nyt hevosella kaularanka, joku asia painaa, vaikka se paise tuolla tammalla, niin painaa kaularankaa. Nivelrikkoon liittyy hermovauriokipua kudosvauriokivun lisäksi, koska siellä nivelrikkoisessa nivelessä vaurioituu hermoja. Ja sitten se kolmas kivun komponentti, kivun mekanismi, kivun osa on tämmöinen kipujärjestelmän muokkautuvuudesta johtuva kipu, tämmöinen nosiplastinen kipu. Se ei ole hyvä suomennos toiminnallinen kipu, mutta se on kipua, joka johtuu siitä, mitä siinä hevosen kipua aistivassa järjestelmän toiminnassa tapahtuu. Ja se liittyy erityisen kiinteästi nyt hermovauriokipuun ja pitkään jatkuvaan kipuun. Eli hevosen kipujärjestelmä tavallaan ryhtyy tuottamaan yhä kovempaa kipua, mitä pitempään joku kiputila kestää. Hevosille hermovauriokipua voi aiheuttaa se kaula- ja tosiaan selkärangan vauriot. Tässä on sitä kuvaa siitä tammasta sitten, kun se oli just päässyt tässä hevossairaalasta hoidosta. Se paise alkaa olla jo hoidettu, mutta hevonen on hyvin laiha, hyvin lihasköyhä, erittäin aneeminen. Se melkein se tulehdus vei tamman hengen ja sitten rupesi löytymään niitä kaikkia muita asioita ratsastavasta maitohampaasta alkaen. Hyvin nopeasti tämmöinen tosi vakava tulehdus saa huonoon kuntoon, mutta tässä jo sitten paremmalla mielellä. Raajojen hermoihin kohdistuvat vammat, isot haavat, kaviokuume, nivelrikko ja sitten hevosella on semmoinen hallitsematon pään ravistelu, head shaking, niin sen arvellaan olevan tämmöinen kolmoishermon vakava kiputila. Tuijenkin leikkausten aikana voi tapahtua hermovauriota, joka aiheuttaa sitten kipua. Ja yleensä hermovauriokivusta kärsivällä potilaalla on useampaa eri mekanismilla aiheutuvaa kipua yhtä aikaa. Eli tämmöinen tyypillinen tilanne on esimerkiksi pitkään jatkuneesta nivelrikosta kärsivä vanhempi hevonen. Eli siellä on se kudosvauriokipu, eli se kipu, mikä aiheutuu niistä muutoksista, mitä siellä nivelessä on. Sitten siellä on hermovauriokipua, koska se niveltä ympäröivät hermot on vaurioitunut. Ja sitten kun se kipu on kestänyt pitkään, niin siellä on tätä toiminnallista kipua. Mutta nyt sen lisäksi sitten, kun Mervi hienosti tuossa kuvailet, kun hevonen muuttaa tapaansa liikkua, jos vatsa on kipeä, tai hevonen muuttaa tapaansa liikkua, jos jalka on kipeä. Niin nyt tätä kudosvauriokipua tulee sitten nivelrikkopotilaille ja pitkään jatkuvasta kivusta kärsiville potilaille myöskin siitä, että niille tulee tämmöisiä erilaisia lihas- ja peitinkalvon kiputiloja.
tänne ympäri elimistöä helposti. Tai tosiaan, jos on esimerkiksi pitkään jatkuva suolistotulehdus, niin se kipu säteilee iholle ja lihaksiin, ja sitten eläin tosiaan käyttää itseään väärin, jolloin sitten ne jalat kipeytyy myöskin. Ja sitten on hyvin usein käy niin, että tämmöinen sisäelinkipu, esimerkiksi nyt sieltä suolistosta, niin se heijastuu tänne takajalkojen ihoon ja lihaksiin ja takapolviin. Eli sitten tällä kuvan tammalla niin ryhdyttiin sitten tuossa, kun muistatte sen heinäpellossa sen kuvan, niin se oli hyvin aneeminen, se laihtui hurjasti, ruvettiin selvittämään, että johtuuko se kaikki pelkästään siitä tulehduksesta. No ei johtunut, siltä löydettiin sitten ulosten näytteessä runsaasti suolinkaisia, eli silloin oli tämmöinen ihan vertavuotava paksusuolen tulehdus siellä suolistossa, joka sitten aiheutti sen, että se aristi hyvin voimakkaasti takapolviaan. Ja Mervi sanoi tuossa mun mielestä hienosti, että sitten me tunnistetaan kipu, mutta missä se kipu on ja miten ne kivut vaikuttaa toisiinsa. Niin nythän ei tiedetä sitten, että mikä kipu vaikuttaa mihinkin, mutta me tiedetään, että kipu aiheuttaa kipu lisää kipua ja kipuun liittyy kivulle herkistymistä. Ja kipuun liittyy erityisesti hermovauriokipuun liittyy kivulle herkistymistä. Eli nyt tämmöinen hermovauriokipu, mikä sillä hevosella on, niin se voi sitten tehdä suolistokivusta kahta kauheampaa, se voi tehdä nivelrikkokivusta kahta kauheampaa. Tai sitten se suolistokipu voi vaikuttaa niin, että sitten joku hermovauriokipu tunnetaankin voimakkaampana. Ja erityisiä piirteitä tuohon hermovauriokipuun, mä kuuntelin Mervin listaa ja mä mietin, että mitkä erityisesti liittyy ja on niin kuin tyypillisiä tämmöiseen hermovauriokipuun. Niin on just semmoiset, nämä on yleensä levottomia hevosia, nämä on semmoisia säpsyjä. Ne on just sellaisia, että ei ole sitä semmoista keskinopeutta, vaan joko ei liikuta tai sitten liikutaan täysiä. Kivu voi laukaista joku tekijä, tuuli, kylmä ilma. Sitä kipua voi olla koko ajan ja sitten siihen tulee semmoisia äkkinäisiä lisäyksiä. Tai sitten se voi olla, että välillä on kivuton ja sitten joku tekijä laukaisee ihan hillittömän kovan kivun. Sinne liittyy tuntopuutoksia, muita oireita. Ihmispotilaat kuvailee, että kun olisiko muurahaisia ryömis iholla, kuvailevat sähköiskun kaltaisiksi kivuksi. Ja vähän kun katsoo niitä hevosia, esimerkiksi tätä tammaa, niin se oli sellainen, että ihan kuin se olisi saanut sähköpaimenesta, kun se kipukohtaus alkoi. Ja näitähän on nyt tutkittu yhä enemmän ja me tiedetään yhä enemmän esimerkiksi tämmöiset hevoset, jotka on tullut hyvin usein hevonen, joka tulee esimerkiksi eläinlääkärin hoitoon lähetteellä lähtötiedoille, että se on vaarallinen ratsastaa. Niin sieltä voi löytyä joku selkärangan tai kaularangan kiputila, että hevonen nousee pystyyn, kaatuu, yrittää paeta sitä kipua. Ja näihin voimakkaisiin kiputiloihin liittyy juuri se allodynia, eli se kivulle herkistymisen pahin muoto, joka aiheuttaa sen, että kosketus sattuu, tai aiheuttaa sen, että kylmä ilma koetaan kipuna, tai nämä hevoset voi olla hyvin herkkiä koville äänille. Eli tämmöinen, totta kai kun on iso eläin kyseessä, niin tämmöinen käytös on myöskin sitten ihmiselle vaarallista. Joo, tässä kolme vuotta sen paiseen jälkeen tätä tammaa yritettiin hoitaa, sitä yritettiin kuntouttaa. Se ensinnäkin tuli kotiin, josta se sitten kävi valmennuksessa, kävi kuntoutuksessa, kävi sitä tutkittiin ja hoidettiin. Ja lopputulos oli sitten se, että se kipu meni niin pahaksi, että sitä ei sitten pystytty enää millään lailla hoitamaan ja tamma piti sitten nukuttaa vihreimmille laitumille. Näihin hermovauriokipuun se on hankala tilanne on se, että yleensä se tarvii ihmisillä ja pieneläimillä siis hermokipulääkkeet, jos se on oikein pahaa. Ja nyt onneksi hevosilla on jo ensimmäiset tutkimustulokset amitriptyliinistä tehty. Toivottavasti se lääke joskus saadaan tai joku muu hermovauriokipua hoitava lääke auttamaan näitä pitkään jatkuvasta vakavasta hermovauriokivusta kärsiviä potilaita.
Tässä tämä on pääasiassa lehmäkalvo, mutta tässä on tarkoitus selittää sitä, että semmoiselle lievemmälle hermovauriokivulle, kun meillä ei ole vielä lääkkeitä hoitaa, niin tällaisille potilaille on hirmuisen tärkeää se, että ne kokee olonsa turvalliseksi. Ja niin kuin Mervi sanoi, että se hevonen ymmärtää siinä koulutustilanteessa ja siinä hoitotilanteessa, että mitä te siltä haluatte. Eli se kokee olonsa turvalliseksi. Heti jos mennään tänne vaaran puolelle, niin se kipu pahenee. Ja moni hermovaurio-ihmispotilas pystyy niin kuin ihan kuvailemaan sen, että kun se on se tietty taso, vaikka jos on asteikolla 0–10 se kipu, niin se olisi vaikka 2 verran, niin pystyvät kuvailemaan, että kun se kipu on 2, mutta sitten kun mä hermostun, niin sen asteikon pystyy näkemään silmissä, kun se kipu kasvaa tai joku tietty asia huolestuttaa, ahdistaa, niin tämä vaarapuoli saa vallan. Kun sitten taas me halutaan, että ne eläimet kokee olonsa turvalliseksi, ne kokee, että se tilanne on hallussa, niin sen jälkeen sen kivun kanssakin on helpompi toimia. Kiitos. Ehditään ottaa kysymyksiä, jos teille tulee. Ja tässä haluaisin käyttää tilaisuutta hyväkseni, just puhuin siitä videosta. Esimerkiksi Mervi on käynyt tämän meidän koulutuksen. Häneltä voi kysyä lisää, mutta jos haluatte tietää tästä asiasta tosi paljon lisää, niin ilmoittautukaa tämän vuoden aikana. Pitää ilmoittautua, jos haluaa mukaan. Tämmöisen tammikuussa alkaa tämmöinen iso eläimen kivun hoitaminen koulutus, jossa toimin pääkouluttajana, olen tehnyt semmoisen verkkoalustan, missä on, ja sitä kehitetään koko ajan, eli yritetään kasata yhteen paikkaan tutkittua tietoa ja käytännön kokemusta eläimen kivusta ja sen hoitamisesta. Niin eläinlääkäreille, muille hevosia tai muita eläimiä ammatikseen hoitaville, kuin sitten ihan hevosen omistajille, koirien omistajille, lehmien kanssa työskenteleville. Joo, multa suositukset tuolle Anhelenan tuolle Fennometille. Anteeksi, mä en kuule. Ootko sä koittanut? Oota. Miksi mä en kuule sua? Ai, kuuluuko nyt? Nyt kuuluu. Joo, en ole Tänne siis kuuluu aikaisemmin. Nyt vaan sanoin tosiaan, että multa kyllä suositukset tuolle kurssille, että oli tosi hyvä koulutus. Saisiko sinulle chattiin linkin? Joo, mä ehtin ihan kirjoittaa sitä ylös. Joo, kun tämä on tosiaan, se on kyllä jonkun verran hintava. Nyt se menee kauhean isolla, haittaakohan se? No, nyt se menee kuitenkin. No, pienemmälläkin olisi riittänyt, mutta nyt ainakin näkyy. Mutta se on, ja sen pystyisi käymään omaan tahtiin, siellä on luentoja, siellä on nettikeskustelua. Yksi mikä oli silloin, kun Mervi oli se ryhmä, missä sä olit, niin oli tosi hienoa keskustelua ja tosi sellaista, että oppi paljon. Ja sitten yksi tarkoitus on just se, että saadaan kasattua niitä kivusta ja kivun hoitamisesta innostuneita ammattilaisia yhteen, että just fysioterapeutit ja eläinlääkärit ja kouluttajat ja niin se on. Siellä näkyy Kirsu vilahti. Yllättäen. Se alkaa siinä vaiheessa, kun mä rupean puhumaan. Se aika, kun mä olin hiljaa, niin se makasin vaan tuossa ihan hiljaa. Se varmaan ihmettelee, että ootko sinä sekaisin, kun sinä yksiksesi täällä puhut. Niin, mitä sinä täällä yksin höpötät? Niin, minä olen sulla seurana. Ei tarvitse yksin puhua. Ja tosiaan kiitos Minnalle, että järjestit. Oli tosi kiva taas päästä tästä tärkeästä asiasta puhumaan. On, ja huomannut, että tuli yksi kommentti siitä, että kiitetään, että tärkeää asiaa on myös ratsastuskouluoppilaalle. Niin tätä mä oon itsekin monesti miettinyt, että millä tasolla tätä voi tehdä ihan kuka tahansa. Että meitä on kuitenkin hevosenomistajia, yrittäjiä, ratsastuskouluoppilaita, ratsastuskouluyrittäjiä. Niin tavallaan, että millä tavalla me pystytään auttaa kaikkia siinä yhteisessä tavoitteessa ilman, että me osoitetaan sormella ketään, että joku on syyllinen. Mun kokemus on se, että koko ajan mennään kyllä niin kuin parempaan suuntaan, että mun mielestä niin kuin ihan pari vuotta sitten vielä tuntui, että niin kuin naureskellaan tyyliin sille, kun sanoo, että musta tämä ei ole ihan terve, että musta tällä on kipukäytöstä, mutta siis aivan, mun mielestä nykyään se suhtautuminen on jo ihan täysin niin kuin eri. Ja musta oli tosi hienoa huomata, että Suomen Ratsastajaliitolla on ollut nyt useampi päivitys hevosen kipukäytöksestä. Jee!
ihan tosi hyvä. Että kyllä mun mielestä niin kuin rupeaa muuttuu se ajattelu ja siinä ei ole enää niin hirveätä sitä vastustelua. Se on kyllä hyvä asia pikkuhiljaa. Hirveän paljon kiitoksia niin osallistujille kuin Merville ja Anhelenallekin. Tuli paljon Kiitos. uutta tietoa itsellekin ja toivottavasti muillekin. Ja toivottavasti saadaan vielä järjestettyä näitä nopeita tietoiskuja aiheesta. Ja saataisiin vielä vähän keskusteluakin aikaiseksi. Niin, kiitos kaikille. Mä laittelen vielä palautekyselyä tulemaan ja toivottavasti nähdään vielä näissä merkeissä. Varmasti. Kiitos kovasti kaikille. Ja nyt saa jo toivottaa, kun itsenäisyyspäivä oli, niin hyvää jouluodotusta, kun mä miettinyt, että milloin tätä jouluihmisenä saa ruveta. Et ei nyt ehkä ihan